No hei kaikki Pop Travelin ystävät, kuule tällä kertaa me katsotaan noita halvat lennot kohteet, eli sähän voit mennä, valita sun lomat pelkästään sillä, että sä haluat mennä halvalla, eli ei ole niinkään väliä sille minne sä meet. Niin Pop Travel on tehnyt sulle tämmöset vartavasten tällaisen, nyt mä oon unohtanut tosta, nääksä halvat lennot kohteet on täällä oikealla ylhäällä ja sieltä sä klikkaat. Niin sä päädyt tällaiselle halvat lentokohteet, missä sulla on joustava aikataulu ja kohdehaku myös. No, sä lähdet ehkä Helsingistä aika varmasti, mutta sä voit lähteä jostain muualtakin, sä vaihdat sen siihen, mutta ajatellaan nyt vaikka täällä alhaalla, jos sä scrollaat tänne alaspäin, niin sä näet kaikenlaisia halpoja vaihtoehtoja, mutta nämä on vähän tälleen niinku, mä en nyt, no Pariisikin voisi olla ihan kiva, se on hyvä juttu. Katsotaanko pakko Pariisi. Mä laitan tänne Pariisi, mulle kelpaa kaikki lentokentät ja mulla on maaliskuussa mahdollisuus pitää mun jämälomat, niin mä otan silloin maaliskuun ja ei nyt laiteta rajausta ja pistetään. Ja se tulee aika nopeasti, koska se ei mene sinne tietokantaa, vaan se laittaa näitä alla olevia jo tietokannassa käynneitä kohteita. Niin katoppa, 125 € 2 päivää, niin kuule, hei haloo, Bob is your uncle. Hyvää matkaa sulle, moikka!